Moi, mun nimi on Maano ja tervetuloa mun kanavalle. Ja mä olen erittäin väsynyt tässä jaksossa. Musta tuntuu, että tää oli 6 aamulla kuvattu. Aloitetaan jälleen kerran mäkin Strobe Creamillä, joka on kosteusvoide, jossa on helmiäistä. Joten se saa ihon tosi nätin kuultavaksi ja kosteutetuksi samalla. Ja sitten tänään mä ajattelin, että mä käytän tätä mäkin Face and Bodya. Tää on väriltäänsä N1, eli vähän semmonen roosampi ja kaikista vaalein. Ja mä tämän itse asiassa laitan käsin. Mä harvoin laitan mitään käsin, mutta tän mä laitan, koska se jotenkin se lämpö ihossa ja käsissä saa sen sulautuun ihoon paljon kauniimmin. Mutta niin kuin näette, tämä väri on mulle pikkasen liian tumma silti, vaikka tää on vaalein. Sitten mä otan Mäkin Pro Longwearin peiteainetta sävyssä NW5 ja tämänkin mä päätin pistää sitten sormin, koska pistin tuon edellisenkin niin samalla vauhdilla. Tätä mä pistän silmien alle ja nenään, koska niistä multa lähtee ensimmäisenä kaikki pois päivän aikana. Sitten Mäkin Studio Fix -puuteria, joka on siis meikkipuuteri, niin mä pistän vaan noi silmän aluset, koska mä halusin, että se pysyy yhtä vaaleana kuin tuo peiteaine. Ja loput mä puuteroin irtopuuterilla, joka on myöskin minulle vähän tummalta, eli tämä on Mäkin Studio Fix irtopuuteri sävyssä Extra Light, se on vähän keltainen mulle. Ei välttämättä liian tumma, mutta keltainen. Sitten me aletaankin varjostelemaan, eli kun on puuteroitu, niin mä voin käyttää näitä puuterimaisia varjostusvärejä. Ja mä aloitan täällä Anastasian varjostuspaletilla tosiaan tänään. Ja aloitetaan poskista niin kuin aina. Mä tykkään käydä tuolla poskiluun alla periaatteessa vahventamassa vähän sitä varjoa, että mun kasvot näyttäisi kapeammalta ja poskipäät korkeammilta. Ja mä tykkään yleensä aina aloittaa täältä korvasta. Ja sitten kun siinä alkaa olla vähemmän tuotetta, niin mä vähän niin kuin pyörittelen ja painelen sitä tuonne muualle. Sitten mä käytän Nyxin poskipunaa, joka on tämmönen persikka. Ja mä pistän sitä aika reilulla kädellä tänään taas vaihteeksi ja isolle alueelle. Eli ei vaan tonne korvan lähettyville, vaan niin kuin ihan poskipäästä tonne korvaan asti. Koska halusin, että iho on vähän semmonen hele. Ja heleydestä kun puhutaan, niin mä käytän Mäkin Soft and Gentle, koska mun iho on vähän tummempi kuin normaalisti. Niin mä käytän tätä, niin se näkyykin mulla johonkin niin kuin highlightina. Vaalella iholla tää ei oikein toimi ihan näin hyvin, mutta nyt kun mulla on vähän tummempi meikkivoi, niin se toimii paremmin. Sitten mä otin ihan pikkasen sitä varjostusväriä, todella kevyesti käyn varjostamassa mun nenääni. En mitenkään todellakaan vahvasti, koska en halunnut mitään näyttäviä varjostuksia, kunhan siellä nyt on vähän jotain. Sitten otetaankin tämä tussi ja piirretään jälleen kerran niitä pisamia. Mä painelen tällä kertaa, joskus mä en tee tätä, koska mä haluan, että ne on selkeämpiä, mutta nyt mä tein sillä, että mä painan noi pisamat ja sitten käy sormella heti perässä, niin se vähän niin kuin vie sitä pigmenttiä siitä. Ja sitten mä pistän vielä kulmakylällä tommosia pehmeämpiä jälkiä. Sitten mä käytän tätä Mäkin Lingering-sävyä tästä Eyebrow Crayon, eli tämmönen vahamainen automaattikynä, ja mä sillä täytän mun kulmakarvat. Koska tää pysyy ihan pirun hyvin ihossa koko päivän. Ja sit mä käyn siveltimellä itse asiassa sen vielä tolleen niin kuin läpi, että se pehmentäis tota kulmaväriä. Sitten mä otan täältä Nyxin Love Contours All paletista tätä tummaa kulmaväriä. Mä pistän sitä tämän päälle, koska musta tuntuu, että ne oli vähän liian vaaleat. Joten halusin tosi tummat kulmat jälleen kerran. Mulla oli tämmönen vaihe, tai on varmaan vieläkin semmonen vaihe, että täytyy olla vahvat kulmakarvat.
Ja sitten mä käyn tällä Pen Ultimate Brow Markerilla mäkiltä vielä piirtämässä niitä yksittäisiä karvoja sinne, missä on semmosia holeja. Ja sitten tällä kulmakarva geelillä, mikä on värillinen, niin mä käyn vielä harjaamassa mun karvat ylös ja erilleen. Sitten mennäänkin luomiin ja pohjustetaan ne täällä Benefitin Stay Don't Straylla. Ja tänään mä käytän silmiini itse asiassa poskipunapalettia, mikä on Nyxiltä. Ja mä käytän tätä tämmöstä vähän helmiäisempää ensin ja pistän sitä ihan koko luomelle. Tämä on siis tämä Sweet Cheeks paletti. Ja sit mä otan tän oranssin täältä häivytyssiveltimeen ja pistän sitä tuonne luomivakoon, eli tuonne kuoppaan, mikä tulee tuon silmämunan yläpuolelle, niin sinne änkeään tätä mahdollisimman paljon. Että se on oikein tämmönen oranssi hehku. Sitten ainoa eri väri, mikä on oikeasti luomiväri, niin on tämä Nyxin Betrayal-niminen Nude Matte Shadow. Ja sitä mä pistän ihan vähän, että me saatais kunnon varjo sinne. Niin tällä siveltimellä, tällä samalla siveltimellä pistän ihan pikkasen tonne luomivakoon ja myös vähän alaluomelle. Mutta mun fokus oli enemmän kaikissa oranssissa ja pinkissä, joten tää tulee nyt vaan pikkasen syventää noita värejä, kun ei tossa poskipunissa oikein ollut semmoista lämmintä tummaa väriä. Ja sit vaan isommalla siveltimellä käyn siellä häivyttelemässä kaiken ja sit sinne voi vähän lisätä vähän lisää oranssia ja tää on niinku tämmöstä häivytä lisää, häivytä lisää. Sitten tämmönen Nyxin nestemäinen matta lineri. Ja mä teen rajaukset niin kuin mä normaalisti tekisin. Mä yritin olla tekemättä mitään jättimäisiä, mutta musta tuntuu, että niistä ei ikinä tuu sellaisia, koska mä sössin kaiken. Niistä tulee väkisinkin tosi vahvat. Sitten mä laitoin dekoripset ja ripsivärin ja toisinpäin, ripsiväri ja sitten dekoripset. Ja mä käyn vielä vähän lisäilemässä oranssia, koska musta tuntui, että sitä oli vähän liian vähän siellä. More orange is better. Ja sitten jäljellä onkin huulet. Ja mä käytän nyt tätä Nyxin Liquid Suede Cream Lipstickia sävyssä Initiator. Ja numero 26, joka on tämmönen sävy persikka. Ja me ollaankin sitten kuulkaa valmiita. Tämmönen vähän monokrome värimaailma tänään. Mitä mieltä ootte, että käytetään poskipunaa silmissä? Joo. Kiitos kun katsoitte ja näemme seuraavassa videossa. Moi moi!